Sä oot hyvin ihan nyrri jo. Niin, sitä vähän aikaa pönkäs. Joo. En tiedä meneekö se muuta kuin 2 vuotta lapiolla, niin nouseeko meiltä? Saattaa se vaikka noustakin. Jos se sais vaikka siihen kylälääkikin patuun, niin sit sen sais taas suoraksi. On kyllä piikkejä, joo. Aivan. Hyvin tääkään. Jaha, miltä se sit näyttää siihen reikään? No, Ehkä vähän naftalta. ehkä niin pikkasen. Joo, hyvä. Me tästä kallista ajaa. Kallista. Saat autettua siihen. Milloin puoleen väliin, niin vissiin sun ei lumitastere ottaa siitä. Ei, mutta ajattelin, jos tän etureunan taittais niinku jotenkin näin. Sit vetäis sen vaan lähemmäksi tuohon. No. Ei näy. Just. Aha. Joo. No niin, selvä. Ei mä jäädä. Ei noin. Niin yritän pitää tätä. Saat se yhtään millään tuolla. Joo, saan. Näin. Oot.
Jätä se puutarha hoitaa. Sehän lähti. Se lähti. Au! Ja se siitä.